Kurun osuuspankin toimitusjohtaja Marja-Leena Siuro. Teillä on takana hyvin myönteisten tunnuslukujen vuosi 2016. Maa- ja metsätalous merkitsevät Kurun alueella hyvin paljon. Miten se näkyy pankin arjessa? Kurun osuuspankin arjessa maa- ja metsätalous näkyy sillä lailla, että investointeja sillä, varsinkin maatalouden rakennusinvestointeja, on viime ja edellisenäkin vuosina tehty. Ja muutenkaan tuloksellisesti maatiloilla ei ole suuria ongelmia näkyvissä ainakaan Kurun alueella. Teillä on historian suuri vakavaraisuusprosentti 54,3. Mistä tällainen luku syntyy? Tuo vakavaraisuusprosentti syntyy tietysti monista aikaisemmista tuloksellisista hyvistä vuosista ja varsinkin 2015 oli meille tuloksellisesti tosi hyvä ja nosti vakavaraisuutta nyt sitten 2016 vuonnakin. Toki se johtuu myös siitä, että riskit on hyvin hallinnassa, eli luottokanta, joka meillä on, niin on hyvä kuntosta ja hyvin vakuudet kattavat luotonannon. Se vaikuttaa myös suurelta osalta tuohon vakavaraisuuteen. Ja myöskin asuntoluotot. Asuntoluottojen osuus meidän luottokannasta on suuri ja asuntoluotot on vakavaraisuusmielessä sellaisia kohteita, että ne arvostetaan hyvin korkealle vakavaraisuuslaskennassa. Minkälaista pankkivuotta 2017 odotat? Mielenkiinnolla odotan tästä 2017 vuodesta tuloksellisesti hyvin samankaltaista kuin vuodesta 2016. Toiveessa on, että korkokate paranee tänä vuonna. Digillä. Ei mikään näköislehti.